Tämä laatikko on tullut aina mukana erilaisissa muutoissa. Silloin kun se aikoinaan sieltä kirkkonulta muutin, niin Janne se jonnekin muuttokuormaa heittänyt. Ja sitten se on niissä, joka ainut kerta ei ole raskinut heittää pois sitä, mutta ei edes muistanut, että tämmöinen on olemassa. Paitsi nyt tällä viikolla maanantaina tämä löytyi ja nyt on perjantai 20. päivä syyskuuta 2013, ja nuo jutut on siinä 80-luvun puolivälistä, mitä tästä tulee löytymään. Ja 80-luvulla ja 80-luvun lopussa, että koko kirkuva loppu sitten. 9 kautta se taisi mennä. Nyt tässä loppuu tämä nauha, joten näin.